Hei kaikille, minä olen Dilu. Olen 27-vuotias. Olen valmistunut Colombon yliopistossa sairaanhoitajaksi. Puhun singalea, englantia ja vähän suomea. Tällä hetkellä työskennellen sairaanhoitajana Colombossa ja minulla on vahva tausta potilaiden hoidossa sekä kyky tarjota muototuntoista ja korkealaatuista hoitoa. Olen innokas tuomaan taitoni tiimiinne ja olen innoissani mahdollisuudessa työskennellä yhdessä teidän ja potilaidenne kanssa. Haluan tulla Suomeen tukeakseni perhettäni ja saadakseni kansainvälistä työkokemusta. Seuraavan 5 vuoden aikana haluan tulla sairaanhoitajaksi Suomessa, jatkaa opintojani, perustaa perheen ja nauttia hyvästä elämästä Suomessa. Kiitos paljon!